Hei, semmoinen kappale kuin Kaunis on nyt perjantaina tuli ulos. Löytyy YouTubesta, jos ei omista tämmöistä Spotify-ohjelmaa. Kenties, niin se löytyy sieltä YouTubesta. Mutta jos löytyy Spotify, niin löytyy myös sieltä. Otetaan vähän drinkkiä. Nostetaan vähän maljaa hyvälle reissulle ja niille ihmisille. Sieltä lähtee ja ihan vielä syksylle, ihmeelliselle talvelle, mutta keväälle se tulee hyvin pian. Se on just näin. Mites olis? Tästä me ollaan kattava sitä. Mä voin sanoa suoraan, en pelkää mitään. Mä oon nähnyt paljon elämää. Jos sua rakastan, mä jaksan kiinni pitää. Jos en rakasta, en vaivoiksesi jää. Mä voin sanoa suoraan, en oo nuori enää. Enkä 25, ei ne huutele perään. Mä voin myöntää sen ja näyttää niille pitkään enää. Mä saan olla oma itseni siis tänään. Mä oon saanut kokea miltä tuntuu maailma. Se on ollut vaikea ja upea. Ihan tänä pakuja hiuksissa jo harmaata. Silti näen itseni kauniina. Silti näen itseni kauniina. Mä voin sanoa suoraan, jos minuun sattuu. Ajan arvia näitä, kun mä itsessäni näen. Vielä tässä mä seison, enkä kuuntele ketään. Mä oon saanut kokea, miltä tuntuu maailma. Se on ollut vaikea ja upea. Ihan täällä pakoja hiuksissa jo harmaata. Silti näen itseni. Kauneus lähtee sisältä päin ja sitä pitää uskoa ja olla rohkea ja tehdä päätöksiä ja mennä eteenpäin. Kuunnelen toista, mutta vähän kuitenkin oman pään mukaan. Muuten ei tule mistään mitään. Näinhän se on.